Päivää TV-sanan katsojat. Olemme tänään haastattelemassa Remoliinin Raimo Jakista. Raimo, mitä sinä nyt nykyään oikein harrastatkaan? Harrastan sumopainia. Kauan olet harrastanut tätä lajia? Olen harrastanut sitä 7 vuotta. Selvä, ja minkä ikäinen olet? Olen 15. Ja sitten kysyisin vielä tällaista, että miten päädyit tähän lajiin? Olen aika tulleeda. Selkeästi. Toinen kysymys, että onko teillä kisoja tässä lajissa? Onhan meillä. Tuolla on minun kaikki palkintoni. Käydäänpäs katsomassa niitä. Oho! Sinä olet selkeästi keräillyt niitä. Kyllä. Olenhan minä sentään lajini joukkueeni parhain. Ymmärrän hyvin. Suomen mestarikin oikein. Tämä on kyllä IFK-lippis, että ei tietää mitään jääkiekosta. En selkeästi. Kysyisin vielä viimeisenä kysymyksenä ennen mainostokatkoa, että mistä olet ostanut nuo lasit? Kaupasta. Mistä kaupasta? Optikolta. Koska minulla on likinäkö. Ja näissä on vahvuudet. Menemme nyt mainoskatkolle. Pertti tarvitsi vapaa-aikaa. Ja hän myös sai sitä. Pertti. Pertti, halusin kutsua sinut tänne, sillä haluan antaa sinulle ylennyksen. Pomo hyvä. Siinä tapauksessa minun pitäisi tehdä enemmän töitä. Ja se ei valitettavasti onnistu, sillä sinun pytsisi on yli big, siis suomeksi jättikokoinen. Pertti hyvä. Se saa potkut. Ala vetää täältä. Mä sain potkut! Oletko koskaan kuvitellut, että sinulla voisi olla ihana rauhallinen lepohetki? No, nyt se on mahdollista. Ota opiksesi tästä. Matki tätä tapaa. Hei Tiia Onttu. Hei, päivää! Vai kuinka se nyt sanotaankaan? Teillä varmaan Mitäs harrastat? Harrastan siis teatterikoulua ja olemme juuri harjoittelemassa sellaista esitystä kuin Tonttujen yö ja mä oon se päätonttu siinä. No joka tapauksessa niin anteeksi, minulla on hikka. Ja tapauksessa niin ajattelin, että voisin kertoa teille siitä, kuinka kerran yksi hyppä mottasi mua siellä mun tukalla silleen tälleen, mutta silloin oli niinku, tää oli sellainen kulkunen tosi kova, niin se veti täysin mun feissiin ja mun feissi on vielä vähän musta, että mä pidän vielä vähän näitä laseja, ettei kuka pelästy tai mitään. Niin. No joka tapauksessa mitä muuta sulla oli? Minkä ikäinen olet? Satun olemaan 6 kuukautta ja 86 päivää ja tietysti myöskin 12 vuotta.
No, mutta mitäs koulua käyt? Käyn J. Oulu koulua. Selvä. Mistäs päin olet kotoisin? Tunturilta tuolta Lapingsta. Okei, tämä riittää tällä erää. Kiitos, Tiia Onttu.